sä leikkiä täällä autoilla täällä vähän luokassa, koska siellä on niitä kahvitarjousta ja alemmas mintikoherkkuiset ja ehkä se on ihan mahdollista olla, mutta voisit sä luvata niillä autoilla sotalekkimisen pois? Ja ne me ajattelinkin, ne kiva ja sitten valmistaudutaan syömään kohta. Niin Joana tänne. Tiedätkö muuten autot 2 ja 3, tai siis ykköselokuva, tiedätkö? Sinä tiedät. Siitä autosta ykkösestä tulee semmoinen ykköselokuva. Ja kakkoselokuva tulee kohta, koulusta elokuvateatterissa, mutta se tulee keväällä, että silloin se on pahimmat uhmakaupat, minä tiedän sen. Kim, miten oli sinun autoleikit leikkiä pois?